Eilen päästiin vuoden ensimmäiselle pidemmälle retkelle lampaiden ja vuohien kanssa. Mentiin siis retkelle läheisille kallioille ja siinä matkalla on tällaisia isoja ojia, mitkä lampaiden ja vuohten pitää hyppiä yli. Vuohet sekä lampaat, terhi, vilma ja laku on ihan pienistä pitäen tottunut kulkemaan metsissä. Mutta Vindille, joka muutti meille vasta noin kuukausi sitten, on metsässä liikkuminen meiltä vielä tosi hankalaa. Sitä täytyy sitten välillä vaan ootella ja sitä voi vaikka motivoida liikkumaan herkkujen avulla. Tässä ei Terhi kattelemaan tuohon mäkeen, että tarviiko senkin tulla, kun kuvaajakin jäi taakse. Varsinkin vuohet nauttii näistä retkistä ihan hirveästi, kun pääsee kiipeilemään kallioille ja kiville. Tässä oli meidän reitille tullut tämmönen narueste. Oli ilmeisesti kiipeilijöiden köysi, eikä nämä meidän lampaat ja vuohet voinut tietenkään sitä kiertää, vaan piti hypätä yli. Toiset valitsivat reitin alhaalta, toiset taas tulivat kallion päältä, jossa oli vähän helpompi kulkusta. Ja ne helpomman reitin valitsijat olivat tietenkin Terhi, Vilma ja Laku. Vuohet tykkäs kulkea ihan tuossa kallion reunalla, ja välillä meitä ihmisiä vähän hirvittää niiden touhut. Paula on meidän kovin vuohi hyppimään ja kiipeilemään, ja tässä se näyttääkin taitojaan. Kyllähän toi. Tähän paikkaan vuohien unelma. Sitten alaspäin. Matkaa kertyi meidän lenkille noin 4 kilometriä ja aikaa täällä kului 2 tuntia. Vähän väliä täytyy pysähtyä katsomaan maisemia ja lampaat ja vuohet sitten sai syödä metsästä mitä ikinä löysivätkään. Me ollaan keväällä järjestetty tällaisia lammasretkiä myös asiakkaille tuossa meidän lähimetsässä. Kesällä toivottavasti päästään myös tänne vähän pidemmille lenkeille. Kyllä.